muista alkukaneetit siihen. Pihasauna podcast. Noniin. Toni. No niin, lähtee. Pihasauna podcast. Täällä kansanedustajaehdokkaan Tomi Aalto ja peesaamassa on Jyri. Morjesta. Pannaanko puita uuniin? Nyt laitetaan iso klabi. Täällä alkaa kohta niin toi kärvistely. Hei, kärvistelyä saa kohtaa myös Porissa, tänne tulee, ja muualla Satakunnassa, tänne tulee aivan jumalattomat määrät datakeskuksia. Mikä meininki, mikä puuki? Niin, se on kyllä, että asiantuntijat sanoo sitä, että ei Suomen niin kuin sähkömäärä tule riittämään niihin, jos ne kaikki investoinnit tulee, tai ydinvoimaa. Sitä on, joo. Monet sanonut. Joo. Jos ei ne kestänyt sitä sähköautojakaan, niin... Niin siis nythän laskettiin, että Suomessa on 300 000 sähköautoa. Että sekin on iso määrä, sitten siihen vielä lisääntyy koko ajan, sähköistyminen muutenkin koko ajan, ja sitten siihen datakeskukset, niin mä en niinku ymmärrä, mä ymmärrän noin kuolevat kunnat, kun ne tarttuu joka ikiseen orjakorteen, mitä tulee. Jos sieltä tulee joku vittu se terästehdas, sanoo, me tullaan tekemään, niin kunta antaa niin 10 miljoonaa tätä kehitystukea, sitten se hävii joku pieru Saharaa. Ja datakeskus sanoo, että se, niin me tuodaan työpaikkoja älyttömästi. Eihän ne tuo muuhun rakennusvaiheessa työpaikkoja. Siellä on yksi äijä, mikä kattelee niitä vähän ja kattelee niitä koodisysteemeitä. Niin ja tuleeko silloin rakennusvaiheessa, jos sen tulee kaikki niin kuin jotain Kiinasta kontteina ja ei täällä mikään mikropasi rupea tekemään mitään jumalattomia serverihalleja. Ne on kaikki tulee Amerikasta, Kiinasta, jostain Saksasta tai muualta. Just näin. Ja sitten se on niinku hauskaa, että miksi ne haluaa just tänne. Kun mä ymmärrän, Suomessa oli, niin se sähköverotus oli niin pientä. Nyt se perusta sen muutti nyt hallituksessa, että sitähän ostettiin. Ja varmuus. Jos sulla tulee tuommoisia jumalattomia keskuksia, Ranskaa, Saksaa, Espanjaa, nehän kyykkää ne veronmaksajien rakentamat huonot sähköverkot, kyykkää välittömästi, kun siellä menee yksikin serveri päälle. Joo, just näin. Porissa, Suomessa ollaan verotettu ihmisiä niin kuin selkänahkaa myöten, että saadaan rakennettua noin hyvä sähköverkko. Caruna on hyvä esimerkki siitä. Caruna on hyvä esimerkki. Ja sen takia haluaa tänne. Joo, se on yksi hyvä syy. Ja sitten meillä on kuitenkin Ruotsissa isot vesivoimalat tuossa vieressä. Meillä on ydinvoimaa. Kyllä. Että se vakaus tulee myös sitä kautta. Niin ja meillä on puhdasta vettä nyt vielä vähän aikaa. Niin, kyllä. Joo, ja siitä pidetään kiinni, että niitä ei myydä koskaan pois. Niin, se on persuista hyvä puoli, että me ollaan sanottu se, että sähköä ja vettä ei myydä. Nyt ollaan mentiin vähän metsään siinä, mutta ehkä nyt nämä korjaantuu nämä edelliset synnit. Kyllä, mutta siis iso osa mä syytän myöskin EU tästä paljon tästä hommasta, että kun sieltä tulee näitä säätelyitä ja kaiken maailman koko ajan tulee ohjeistuksia ja mitä kaikkea tuleekaan, niin siis EU on niin mätä. Siis se on niin mätä järjestö, että ei sitä pysty nyt käsittämään, kuin mätä voi joku olla. Että jos nyt ihan keneltä vaan kysytään oikeasti on siellä parlamentissa, niin kyllä ne kaikki sanoo, että se oikein niin se mätyys ja se oikein niin paistaa läpi sieltä. Kyllä. Ja kyllähän se on tiedetty, että eihän tämä niin toimi tämä. Heti kun ruvettiin rakentamaan sitä, niin se on tarkoitettu samalla kuin sote-keskus tai sote niin uudistus. Saadaan annettua viiteryhmille ja poliitikoille enemmän rahaa. Joo, just näin. Siinä ei ole tämmöisestä koheesiosta ja niin kuin rakentavasta yhteistoiminnasta mitään jäljellä enää. Ei, siis just niin kuin sanoin, että siinä on se just se, että enää kuolevat kunnat haluaa verotuloja. Että se on niin kuin nopein tapa niin kuin tarttua niihin täkyihin kiinni. Mä ymmärrän sen tavallaan, että mietin jotain tuommoista keikyä, milloin on ihan niin kuin täys kuolevaa. Ja sitten on vielä hauskat nämä, kun on tullut valtiolta näitä, kun nämä työllistämistoimet siirtyy kunnille, jolle sä täytät niitä, sä joudut maksaa valtiolle sakkomaksu. Kyllä. Niin mikä järki siinäkin on? Ihan järjetöntä, että sä pyydät oma maas kunnalta tai kaupungilta sakkoa, sitten ei pysty täyttämään, niin että muutenkin ne on kituu. Sitten ja valtiotuet laskee koko ajan, että niinku, et millä ne pitäisi, niinku, sitten, kun verotulokin laskee koko ajan, kaikki laskee koko ajan. Ja samaan aikaan sieltä valtio myös niinku vahingoittaa sitä kunnan asemaa. Siinä kun ne kieltää jotain, että ei saa tehdä tämmöistä ja hei, kannattaako tätä nyt tätä ammustehdasta tai jotain tehdasta tai jotain, että että sieltä tulee nyt aika paljon sitä sinkkiä tuonne veteen tai jotain muita tämmöisiä toksineja, mutta samaan aikaan ollaan sillä, että hei, jos te haluatte tehdä
100 datakeskusta Suomeen, pumpata kaikki meidän vesivarannot ja käyttää meidän sähköt. Sähköt nousee jumalattomiin määriin, eikä kenelläkään ole varaa enää käyttää sähkösaunaa, ehkä sen takia se on, saadaan siitä klapien myyntiin. Kyllä. Että se just tämä, niin sitten sanoo sitä, että niin, mutta sieltä tulee jos lämpökuormaa, että pystyy laittamaan sitä niin tuon kaukolämpöverkkoon. Aika kallista kaukolämpöä tehdään siinä vaiheessa, niin että sitten mennään kyllä ihan perseelle ja puuhun. Joo, ja mikä on se kaukolämmön mediaani niin kuin raha? Et tuleeko se nousemaan siitä niin kuin nyt? Aivan totta kai tulee, se tuottaminenkin kasvaa. Totta kai. Vaikka luulisi, että se tehdään, jos sitä tuotetaan kaukolämpöä enemmän, se on, niin kuin, sen hinta laskisi. Ei musta tuotetaan kalliimmalla. Samahan vihreässä vedyssäkin on. Joo. Niin kuin, jos sä teet vihreät vetyä siitä sähköstä, niin sen tekeminen on niin paljon kalliimpaa. Niin onko se, jossain vaiheessa oli 3 kertaa kalliimpaa kuin tämä niin harmaa vety. Kyllä. Eihän ketään nyt oikeasti nosta yksikustannuksia vaan sen takia, eikö se ole ympäristöystävällisempää, että sulla nousee niin kuin tappiin. Kyllä. Se menisi hintoon, että saisi myytyä enää tavaraa. Niin siis, kun se ei ole niin yksinäinen homma, että sä vaan nostat tästä. Se on iso palapeli. Kun Suomi sanottiin just tätä, että kyllä nämä niin kuin tuotantoyhtiöt ostavat sitä vihreätä terästä, kun se on ympäristöystävällisesti tehtyä ja järjettömän kallista. Yksikään yritys ei osta. Ei, ja just oli tästä näin, mikä tämä on tämä betonista, oli tästä ympäristöinen betonista, kun se ei mene kaupaksi. No, ei tietenkään mene. Siis se on sama homma, jos sun nyt on niinku ihan samat housut, täysin samat housut, ja toinen on tehty ympäristöystävällisesti ja toinen on tehty vähemmän ympäristöllisesti. Niin toinen maksaa 10 euroa ja toinen maksaa 30 euroa. Kyllä. Niin mä oon ainakin ostanut 10 euroa, jos on täysin samat housut ja täysin samat kaikki muut systeemit. Kyllä. Ja se on hauskaa, että ympäristöystävälliset ihmiset on yleensä vasemmistolaisia ja vihreitä, eli naisia. Ja se sanoo, että kyllä tämmöinen tarvii olla, tämmöinen. Niin ketä myös ostaa eniten pikamuotia? Niin, just näin. Ketä tilaa Sheinistä? Ketä tilaa ulkomailta jostain, missä jumalattomat niinku määrät menee vaikka tätä niinku heidän inhoamaa hiilidioksidia. Joo. Niin ketä tuottaa sitä eniten tämmöiset näin? Koska jos he samat ihmiset on sellainen, että no kyllä vihreää terästä niinku pitää sitten joku ostaa. No miksi ette te voi ostaa niin kuin, että minkä takia te paasaatte tämmöistä asiasta, kun te ette itsekään niinku, toimi näin, millainen te haluatte. Ja sitten hyvä juttu, että viime hallitus teki näitä takkaromutuspalkkeita. Suomessa romutaan takkoja. Kyllä. Siis ihan järjetöntä. Meillä on kumminkin tämä talvi aika pitkään. Ja välillä on että välillä tulee nopea nousu, tai siis nopea piikki pakkasessa. Ja silloinhan tämmöinen korjauslämmitys ja korjaussähkö. Joo, ja hauskinta oli se just, että kun vihreät sitä halusi. Sitten oli Maria Ohisalo, oliko se Kotiliesi vai Me Naiset-lehdet, en muista kumpi oli, etukannessa oli takka päällä kotona, niin takka tuli lämmittää niin mukavasti. Mä nauroin sitä niin oikeasti, että siis se tekopyhyys. Ja samanlainen nämä Fatin-pierat, nämä mitkä tuolla lentelee lentokoneelle joka paikkaan. Se on niinku fine, mutta kunhan muut siis älkää te tehkö, niin me voidaan tehdä sitä. Se on niinku se ajatusmalli. Että me voidaan tehdä sitä, koska jos muut lopettaa, niin me voidaan tehdä sitä. Ja sitten just tämä, niinku, nythän oli just sanoi tämä taloustieteilijä, että Suomi teki tyhmästi siinä, että lähti se EU-viherjuttuun mukaan voimakkaasti, koska muut ei lähtenyt. Että me vähän niin kuin... Niin ja Suomi lähti mukaan siihen Saksan kanssa siihen, että kyllä me vedetään tätä. Joo, saksalaiset polttelevat venäläistä kaasua ja ostaa Ranskalta. Ranska sai vaikutettua siihen, että toi Saksa sitten ajoi omiin niitä ydintehtaita alas. Ja nyt Ranska myy sähköt sinne ja tienaa aivan järjettömiä määriä. Joo, kyllä. Se olisi ihan tosi ydinvoima. Mutta silloin se on huono, kun sitten kun ne tulee tänne tekemään, niin ne tekee sekundaa. Joo, siinä meni jokunen vuosi. Se on eri asia Suomessa. Joo, mutta suomalaiset voi ottaa aina pois. Me maksetaan kyllä lain. Se on ihan sama, että vaan pyytää. EU on hyvä esimerkki, että jos katsoo nyt tämä varallisuus. Suomi oli jotenkin alimmaisen tästä 16-32 vuotta varallisuudesta. Ja me ollaan niin rikas maa. Me ollaan niin rikas maa, että me voidaan maksaa niitä isompia maksuja koko ajan vaan lisää ja aina tulee vaan lisää maksuja. Ja just se tuottavin se desiili, niin verotetaan eniten siinä. Joo, mutta sekin ihan toinen asia taas. Tähän selitykään tämä keskustelu. Joo, ei, mennään takaisin siihen. Mitä mieltä sä oot sitten tämmöisestä tekopyhyydestä tuli mieleen se, että vihreät ja vasemmisto
puoli ei ole mitään sanonut tästä niin kuin datakeskuksen niin kuin ympäristö aiheuttamista. Niin kuin. Mikä on sun lähtökohta näihin niin kuin ympäristöhaittoihin? Tuulivoimas, tai aurinkovoimas, datakeskuksissa? Siis kyllähän meitä ympäristö huomioida. Siis katsot nyt maailman muualle, niin kuin, hyvä esimerkki on nämä kaupungit, mitkä on tosi kuumia, niin ei niissä ole puita. Ei, siis, kyllä joo. Niin, ja sitten tämmöinen, niin se on tyhmyyttä, että sä teet tämmöisiä asioita, mutta se niin kuin, että kyllähän kehitys kehittyy myöskin sieltä, ja aika iso toi valtameri ja nämä kaikki on, niin kyllä sinne pari tuulivoimaa lahtuu. Mutta se, että jos sä nyt vedät tuossa 600 hehtaaria mettää, että sä saisit betonialusta sinne, niin eihän siinä mitään vihreätä ole. Niin. Et se on vähän semmoinen homma, että millä sä haluaisit katsoa. Poltetaan dieseliä, siis tuulivoimaa rakennetaan dieselillä ja sitä käytetään dieselillä. Niin, se on hullu. Ja just se, että kun ne ei ole ikuisia, niin mihin sä laitat se jätteen? Että se täytyy olla, että kun se nythän ne on kehittänyt lapoja, mitkä pystyisi kierrättämään. Vois. Ehkä voisi kierrättää. Onhan se sanottu, että akkujakin voidaan kierrättää, mutta ei kukaan tee sitä, koska se on epäkannattavaa. No siis on Fortumilla se yksi tehdas tuossa Harjavallassa. Niin on, se joo. yksi, mutta se, että aika pienimuotoista se vielä on. Mutta niinku just tämä vihreä vety ja kaikki nämä niinku kaatuu just siihen, että kun se on niin kallista, että tehdä niin. Ja sitten se nostaa sitten muita yhtiökustannuksia, mikä niistä ostaa. Sä oot ympäristön puolesta. Tiettyyn pisteeseen. Ei siinä mitään järkeä olisi. Että ei kai omaa järveeni kuulu paskantaa. Kyllä. Ei ilmaston puolesta, mutta niin kuin ilmastoaktivisti, mutta ympäristöaktivisti. Ei todellakaan. Siis sanotaan, että mä oon realisti. Joo. Mä oon ilmastorealisti, en aktivisti. Että mun mielestä se olisi ehkä se järkevin sana. Kyllä mä siis viihdyin tosi paljon luonnossa ja mä ostin itse asiassa mettääkin just itselleni. Mä katsoin sitä. Ja uskalsin ostaa jopa, vaikka sanotaan, että ollaan täysin pilattu kaikki, ollaan pilattu nämä metsäomistajat ja kaikki. Niin mä luotan kyllä perussuomalaisiin niin paljon, me hoidetaan homma kotiin, että uskalsin ostaa myös. Eli seuraava Humusjärvi löytyy. Kyllä. Joo. Ei mitään. Viimeiset kaneetit vielä. Mikä on sun tulevaisuuden tämmöinen niin kuin näkymä näissä niin kuin IT-puolen, Suomen IT- ja näistä datakeskuksista? Tuleeko sieltä sitä osaamista meille, tänne tätä niin kuin siis IT-puolen osaamista, vai onko se vaan pelkkä kuluerä? Siis tiettyyn pisteeseen niitä tarvitaan, se on ihan selvä. Siis, koska toi maailma sähköistyy ja internet ja kaikki nämä hommat lisääntyy koko ajan ja avaruusteknologia lisääntyy, että niitä tarvitaan, mutta mun mielestäni niitä täytyisi tuottaa ainakin osittain se oma energias. Ja niin Jenkeissähän tuli sama homma, että niitä vaaditaan, että ne joutuu tuottamaan omaa energiaas ja kattamaan sitä, että ei voi ottaa pelkästään niin kuin valtakunnan verkosta. Mä oon samaa mieltä siinä, että täytyy olla yritysvastuu myöskin siihen, että jos et ei tän vaan tulla ja rakennet niitä ja otetaan kaikki rusinat pullasta. Vähän niin kuin kaivosyhtiöt tekee nykyään Suomessa, mikä on siis, tämä oli muuten toinen juttu, mistä mä haluaisin keskustella jossain vaiheessa ja varmaan keskustellaankin, niin että tämä on se mun kaneettini siihen, että ei kupata suomalaisia. Kyllä. Se on, siihen vedetään. Ja mitä mieltä sä oot tästä, että yleensä ne on kehitetään tekoälykeskuksia, ne sentterit. Kyllä. Et mikä sä näet Suomen tilanteen tässä niin kuin tekoälyn kanssa? Siis koko EU tavallaan on aika huonossa suhteessa tekoälyä, kun ne ostaa tai käyttää niitä, esimerkiksi jenkkien näitä isompia tekoälyjä, sehän siinä ostaa tokeneita oikealla rahalla. Niin, että se on semmoista just, kohta se menee vähän niin, että kyllä meidän täytyisi kehittää ja enemmän puskee sitä Eurooppa niin kuin yhteistä, koska Suomen nyt tietysti paukut mutta olisi hienoa, jos kehittäisi niin kuin oma suomalainen tekoäly. Se olisi kaikkein hienointa. Okay. Niin. Olihan meidän Nokiakin jo, miksei sekin. Niin, ehkä meidän tarvitsee palata tähän tekoäly-foorumille jossain joku seuraavassa jaksossa tai seuraavissa jaksoissa. Kyllä. Mutta ei mitään. Hei, sauna oli taas tänään kuuma. Pihasauna podcast taas kerran onnistuneesti purkissa. Kiitos paljon ja menkää äänestämään sitten uurnille. Ehdottomasti, kiitos. Hyvä kesä.